No niin, moikka taas kaikille. Ja tänään ollaan täällä ulkona ja lähdetään tekemään sauvakävelylenkkiä. Ja lähinnä mä teen siihen teille semmosia oheisjuttuja, mitä tässä sauvakävelyyn voisi yhdistellä ennen ja siellä kesken lenkin ja sitten jälkeen. Aloitetaan ennen lenkkiä, eli vähän vetreytellään ennen kuin lähdetään liikkumaan. Niin lähdepä kurkistamaan sieltä sauvan alta. Kierrät sieltä hyvin, toinen käsi jää alas, toinen nousee ylös. Kurkkaat sieltä ikkunasta. Hyvin menee sieltä. Käsi nousee. Ja taas muistetaan se, että tehdään se oman kunnon mukaan ne omat krempat siellä huomioiden. Eli tee se, mikä susta tuntuu hyvältä. Muutama hyvä kurkistelu aina sieltä. Leveä ote meillä on sauvasta. Näin me saadaan sitten, kun lähdetään kävelemään, niin heti sieltä vähän rennompi kävely, ettei olla niin jumissa. Hyvä. Sitten me lähdetään pyörittämään. Pyöritä isosti sieltä edestä. Kauhaset sieltä pitkältä edestä alhaalta. Jalat joustaa, saadaan sinne lämpöä myös jalkoihin. Iso pyöräytys. Iso pyöräytys. Ja sitten me vaihdetaan suunta. Tehdään kerta vielä. Ja no, jätäpä alas ja ravistele ne hartiat hyvin sinne alas. Kädet on alhaalla, hyvä ryhti. Lähde sieltä kiertämään alhaalla sauvaa puolelta toiselle. Saat sinne rankaan semmosen kierron. Katse saa seuraa käsiä. Tai sitten jos tuntuu, että alkaa helposti huipattaa, niin pidä se katse sinne eteenpäin. Hyvä. Sitten me voidaan vähän isontaa, että lähdetäänkin kiertää sieltä koko ympyrä. Kiertään, aukastaa ja se palautuu sieltä. Veliskö toiseenkin suuntaan? Hyvä. Sitten sieltä lähdetään viemään hartioille ja alas. Ja hartioille ja alas. Ja nyt kun sulla on taas se leveä asento siellä käsissä, niin ihanasti saat myös vähän aukastua sieltä rintakehasta. Ja hyvä, tuoppa siihen eteen. Nouse sieltä päkiöille vahvasti isosti ylös ja sitten heilauta sinne sivulle. Ja taas päkiöille korkealle ja alas. Ja päkiöille ja alas. Ylös, oikein jättiläinen. Koko siellä jalkapohjalla keinahdat varpailta ja kantapäille. Iso venytys. Ulkona on mukava jumppailla, kun on raitis ilma, niin täällä hyvin jaksaa tehdä juttuja.
Ja hyvä. Sitten otetaankin tuki siitä kepistä ja lähdetään vaan heiluttamaan sitä toista jalkaa siinä. Niin, että sieltä pakarasta saat sinne liikkeen eteen ja ojenna. Huolehdit, että sun selkä pysyy hyvässä asennossa. Rento heiluttelu. Aukee sieltä. Hyvä. Ja vaihdetaan jalka. Vähän kuin potkukelkkaa potkittaisi tässä. Potkase ja sinne taakse. Kireyksiä vähän pois, niin askel on paljon kevyempi sitten, kun lenkille lähdetään. Hyvä. Vaihdetaan taas tuki. Toki sulla voisi olla vaikka molemmissakin, mutta yhdellä pärjää tässä hyvin. Lähdetään piirtää kahdeksikkoa sillä jalalla, eli tehdään lenksukka eteen, lenksukka taakse. Sieltä lantiosta, lonkasta nyt yritetään saada se kierto. Muista taas, jos tässäkin tuntuu semmoinen terävä pisto, niin pienennä liike. Tai sitten jätät sen siihen eteen taakse heiluttelu. Sieltä kiertoja. Hyvä. Ja vaihdellaan taas. Hyvää kiertelyä saadaan sinne aikaiseksi. Hyvä. Otapa vielä leveä haara. Keppisi sauva siihen eteen. Ja lähde oikein pitkälle työntämään sitä sauvan toista päätä. Sieltä kanta irtoo. Koko vartalo sieltä lähtee mukaan liikkeeseen. Pitkälle. Hyvä työntö sieltä. Ja näitä voit toki tehdä siellä lenkillä just sen verran, kun susta tuntuu hyvältä. Ei ole mitään tarkkaa toistojen määrää, että paljonko tekisi. Pitäisi tehdä vaan sillä, että kun tuntuu, että nyt alkaa antaa periksi, niin se on silloin ihan riittävä toistomäärä. Hyvä. Sitten vähän ravistelet ja voit vähän pyöritellä niitä nilkkoja ja pumppailla sinne päkiölle. Saadaan se nilkka sieltä kanssa ihan rennoksi ja lämpimäksi, niin silloin se mukailee hyvin siellä kävelyssä. Hyvä. Ja nythän me tästä sitten lähettäisiin sauvalenkille jonkin matkaa, käveltäisiin vaikka pari kilsaa ja sitten tehtäisiin vähän lihaskuntoa sinne väliin. Ja mä siirrynkin nyt tähän heti siihen lihaskunto-osuuteen, että mä jätän tänään sen lenkin kävelemättä. Ja sieltä lähdetään lihaskunnossa ensin kyykkäät sinne ylös ja sieltä sauva hartioiden taakse. Ja taas kyykkäät alas, sanon varmaan muuten äsken ylös. Alas ja sieltä ylös. Alas ja sieltä ylös. Ja nyt kun meillä on se lenkki takana, alkulämmittely, niin nythän meillä on jo paikat lämmenneitä, niin voit mennä oikein sinne alas asti. Kuuntelet kuitenkin ne polvet. Polvet, varpat on sama suunta. Sieltä saadaan myös sinne hartioihin vähän rentoutta ja liikettä, liikkuvuutta. Alas ja ylös. Alas ja ylös. Ja näitä voisi tehdä vaikka semmonen
noin 10-15 toistoa. Ja vaikka 3 kertaa tekisi semmoisen sarjan, niin siinä olisi jo ihan hyvä määrä. Toki voit tehdä vaikka niin, että kävelet, teet kerran nämä liikkeet, kävelet taas sen seuraavan pari kilsaa vaikka ja taas teet liikkeet. Eli sen oman lenkin mukaan vähän teet näitä toistoja. Jätä hartioille se sauva, aukaa polvet, varpaat sinne ulkokiertoon ja sieltä laskeudu alas. Jousta siellä alhaalla, hyvä ryhti, niska pitkä, selkä suora ja lähde kallista, jousta alas, kallista, jousta alas. Semmoinen pomppu jaloissa ja kyljestä rutistat. Kallistuu keskelle, kallistuu keskelle, kallistuu keskelle, kallistuu keskelle. Pumppaa, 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 pumppaa. Hyvä. Kyynärpää lähtee sieltä kohti saman puolen pakaraa aina. Sinne tulee kops takas, kops takas, kops takas, kops takas. Vaihdellaan vähän. Mennään alas, ylös, alas, ylös, alas, ylös. Työnnät sieltä aina ylös sivulle, ylös sivulle. Hyvä. Jatketaan vaan vielä vähän sen. Ihanasti alkaa jo vähän jaloissa tuntua, kun kyykkäillään. Tehdään kerta per puoli vaikka vielä. Niin kuin sanoin, että tässä ei ole mitään tarkkaa määrää, paljonko teet, vaan kuuntelet itseäsi. Ja jalat sieltä yhteen. Kallista vähän etuasentoa. Nappaat sieltä vatsalihakset aktiiviseksi, tukee selkä. Selkä hyvässä asennossa, pää siellä kannatuksessa, ettei se ole alaspäin. Aika leveä asento saa olla käsissä. Sieltä lähdet ottaa alas, ylös ja alas. Ylös, alas. Kyynärpää kulkee tuosta vartalon vierestä, lapojen välistä sieltä, rutista, hellitä, rutista, hellitä. Mukana aina myös tuo nenä vähän alkaa vuotaa, että siksi tässä vähän niiskuttelen. Muutama hyvä rutistus vielä sieltä lapojen välistä. Oikein rutistat ja hellität ja rutistat ja hellität ja rutistat ja hellität ja rutistat. Hyvä. Ja suorista ja vähän rentouta ravistele. Jatketaan vähän, otetaan tasapainoa ja sitä keskivartalon hallintaa siinä kyllä samalla. Taas meillä on siellä aktiiviset vatsalihakset. Lähdetään nousemaan jalka sinne taakse, kädet eteen. Venytä niitä omiin suuntiinsa ja sitten vasta suorista. Ja nyt on tarkoitus, että se jalka lähtee pitkälle taakse, kädet pitkälle eteen. Ja hyvä keskivartalotuki on siinä liikkeen ajan. Kallistuu, venyttää. Pysyy ja palaa. Hyvä. Näin tehdään muutama. Ja tietenkin nostat sen verran sitä jalkaa, mikä sulle on hyvä. Eli ei tarvi niin korkealle nostaa, jos tuntuu, että se tasapaino vaatii vähän sitä harjoitusta. Vuorojaloin nostat sen sieltä ylös ja venyt pitkäksi. Ja lasket. Ja taas toisella. Nosta ylös. Veny pitkäksi ja laske. Tehdään vielä muutama. Ylös, veny pitkäksi ja laske. Tähän kerta per jalka vielä. Pitkä,
pitkä ja laske. Ja vielä taas sieltä pitkäksi mennään ja laske. Hyvä. Sitten voitaisiin ottaa sieltä molemmat sauvat. Sulla ne voi toki olla siellä vaikka lenksuussa, mutta ei ole pakko. Otetaan vähän askelkyykkyvariaatioita, eli astut eteen, laskeudu alas. Täällä nilkka, polvilinja, täällä olka, lonkka, polvi. Takalta tulee eteen, laskeudu, laskeudu, laskeudu ja laskeudu. Ja näin voit jatkaa. Näitä tämmösiä sä voisit ottaa aina siellä välilläkin lenkkiä. Huomaatte, mullakin oli siellä joku keppi jalan alle, vähän luiskahti, niin aina se oma turvallisuus tietenkin kannattaa huomioida, että on hyvä kohta, missä teet näitä juttuja. Alas. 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 Ja alas. Sitten otetaan vähän vaihtoehtoja. Lähdetäänkin tekemään niin, että mennään sinne alas, nosta ja sieltä eteen. Alas, nosta ja sieltä eteen. Alas, nosta ja eteen. Alas, nosta ja eteen. Hyvä. Sitten otetaan vielä toi yksi juttu. Mennään sinne alas, tulee polvi ylös ja laske. Alas, polvi ylös ja laske. Alas, polvi ylös ja laske. Erilaisia tämmöisiä juttuja voi sinne matkan varrelle kehitellä. Ja tehdä jonkun osion aina siellä välissä. Jotain muutakin kuin ihan sitä samaa tasatahtista kävelyä, mihin se monesti meinaa vähän jymähdellä se lenkki. Hyvä. Semmoset leikittelyt. Jaloissa ainakin vähän mulla tuntuu. Toivottavasti tekin saatte sieltä tuntumia. Hyvä. Nyt me oltaisiin sitten taas vähän jatkettu matkaa ja aletaankin vähän venyttelee. Ja loppuvenytykset lenkille. Ota sauvat siihen eteen. Aukaa sieltä rintakehä ja pyöristä. Polvet antaa periksi. Aukaa ja pyöristä. Ja aukaa ja pyöristä. Aukaa ja pyöristä. Oikein sieltä saat sivulle kädet auki. Hyvä. Ja jäädään siihen yläasentoon. Laita se nilkka polven päälle. Tuki on sieltä sauvoista ja laskeudu vähän alas ja saadaan sieltä pakaraan tuntumaan. Hyvä. Ja nyt ei tehdä kauhean pitkiä venyttelyjä. Ollaan täällä ulkona ja meillä on varmaan tullut ehkä vähän hikikin siinä lenkin aikana, niin ei vilustuta sitten tässä pihalla, vaan tehdään semmoiset nopeat, pienet, palauttavat venyttelyt. Ja sitten sisällä voit venytellä vielä lisää. Aina kannattaa huomioida se, ettei sitten vilustu siinä lenkin jäljiltä. Hyvä. Siinä voi pakarat, sitten pohje. Niin laita kepit siihen eteen. Varpaat sinne ylöspäin, kallista vähän sinne eteenpäin. Sieltä tulee kyllä pohkeeseen kiva tuntuma. Toki tässä voisi hyödyntää vaikka puun runkoa ihan yhtä lailla, jos ei niitä keppiä olisikaan mukana. Hyvä. Hellitä. Ja toinen. Hyvä, ja hellitä. Sitten me lähdetään sitä lonkan koukista ja venyttää toinen jalka taakse, toinen eteen. Ja sieltä lähdetään työtään lantio eteen ylöspäin. Se siinä kävelyssä monesti vähän kanssa meinaa kiristellä, niin venytellään sitä. Hyvä. Ja hellitä. Ja toinen puoli. Toinen jalka taakse. Ja sieltä takalta lantio eteen ja ylöspäin.
Ja hyvä. Sitten otetaankin toinen käsi sieltä vapaaksi. Ota tuki siitä toisesta ja otetaan se etureisi sieltä venymään. Nyt kun ollaan ulkona, niin ainakin nyt meillä on näitä housuja, niin voi ottaa vaikka siitä lahkeesta kiinni, jos tuntuu, että se on vähän haasteellista saada tästä nilkasta kiinni. Muista, polvi on siellä alhaalla toisen vieressä ja tässäkin lantiosta suoristus. Hyvä, ja hellitä. Ja toinen. Ilmoja kannattaa kyllä hyödyntää, jos on näin hieno ilma kuin tänäänkin tässä on, niin mahtavaa on täällä ulkona liikkuu. Just sopivasti pikkunen pakkanen ja jopa vähän meillä on lunta maassa, niin mikäs tässä on ollessa. Hyvä, ja ravistele. Sitten lähde sieltä viemään paino toiselle jalalle. Täältä jalan sisäosasta ottaa, eli toinen jalka koukistuu, toinen suoristuu ja myös sinne toiselle puolelle. Haet sieltä sen hyvän kohan ja me vielä toiselle puolelle. Jos tuntuu, niin sit voi ottaa kepistä tukea edestä ja toiselle. Jäädään tänne puolelle. Käännä täältä varpaat ylöspäin ja laskeudu, niin saat vähän eri kohtaan sitä tuntumaa. Käännä varpaat eteen, keinahda taas sinne toiselle jalalle. Ja käännä varpaat ylöspäin. Painat sitä suorana olevaa jalkaa sinne alaspäin. Hyvä, käännä eteenpäin ja nouse sieltä ylös. Ja ravistele jalat. Sitten työnnetään se sauva sinne oikein korkealle. Haetaan meidän oma pitkä pituus sieltä. Ja sitten sieltä lähdetään venyttää kylkeä. Takaisin keskelle ja toiselle puolelle. Hyvä. Ja vielä otetaan taas oikein pitkä pituus sieltä ylhäältä. Hyvä. Ja lasketaan kädet sinne alas. Pyöräytetään se keppi sinne selän taakse. Ja sieltä nostetaan ylöspäin, niin saadaan myös se rintakehä vielä avattua. Muutama hyvän pyörittelyn voi vielä tässä lopuksi verreyttää ja toiseen suuntaan. Hyvä. Ja heijausta. Hei, kiitos, että olit mukana ja toivottavasti sait jotain vinkkejä ja ideoita sinne lenkin ohen lomaan tehtäväksi. Niin toistelepa näitä siellä sitten jatkossakin lenkillä. Hyvä. Kiitos ja moikka!